julkaisin tuossa vähän aikaa sitten videon, jossa duppaus eli elokuvien ja TV-sarjan jälkiäänitys eri kielille oli pääosassa käsiteltävän asian muodossa, ja sen aikana mainitsin ohi mennen tässä ruudussa nyt näkyvät Star Wars-elokuvat, joita ollaan julkaistu vuodesta 1977 eteenpäin kaikkiaan kolmen erillisen trilogian, eli kolmen elokuvan sarjan ohella myös muita Star Warsien kautta tähtien sodan maailmaan liittyviä tekeleitä ihan viime vuosia myöten. Mutta nyt tässä uusimmassa tuotoksessani tuon esille jännän puolesta tosiasiaa liittyen ensimmäisen Star Wars-trilogian, jonka DVD-boksi näkyy tuossa oikealla puolella, tässä ja nyt, päätösosaan nimeltään Jedin paluu, englanniksi Return of the Jedi, joka on tosin nimetty episodi numero 6, jollaisen ensi ilta oli elokuvan työstäjä maassa USA:ssa toukokuun lopulla 1983, ja jota pidetään yleisesti tänäkin päivänä melkein 40 vuotta myöhemmin muihin Star Warsien alkuperäistrilogian kahteen ensimmäisen osaan verrattuna hieman heikkotasoisempana tekeleenä, mutta jonka nimi elokuvana voisi hyvinkin olla melko toisenlainen. Ja itse asiassa vain 2 viikkoa ennen Jedin paluun julkaisua sen markkinointia oltiin aloittamassa tuon vaihtoehtoisen nimen kautta. Mikä tuo kyseinen nimi oikein oli? Miten kauan Jedin paluun kohtauksia työstettiin sen useissa erilaisissa kuvauslokaatioissa, kun kerran sen tuotantonimi ei Jedin paluu ollutkaan? Kuka elokuvan tuottajista halusi pääasiassa, että Jedin paluu ei olisi sittenkään Star Wars-trilogian päätösosan nimi vuodesta 1983 aikoihin? Ja miksi sitten lopulta Jedin paluu tulikin elokuvan nimeksi aina sen markkinointia myöten? Aivan ensiksi vastaan tuohon ensimmäisen kysymyksen, että Jedin kosto olisi ollut tuo vaihtoehtoinen nimi, joka siis oli määrä tulla 2 viikkoa ennen USA:n ensi-iltaa tuon alkuperäisen Star Wars-trilogian päätösosan nimeksi. Mutta samalla tähän samaan hengenvetoon on mainittava, että koko Star Wars-maailman pääasiallinen kehittäjä ja vuonna 1977 ilmestyneen Tähtien sodan, siis aivan ensimmäisen sellaisen ohjaaja George Lucas, oli käsikirjoittajan ominaisuudessa alun perin päättänyt trilogian päätösosan nimeksi Jedin paluun. Tosin hän luopui aluksi tuosta nimestä elokuvan esituotantovaiheessa, koska toinen sen käsikirjoittajistaan nimeltään Lawrence Kasdan piti Jedin paluu nimiä liian laimiana tuollaiselle elokuvalle, josta ei vauhtia ja jännittäviä tilanteita tulisi puuttumaan, ja niin Jedin kosto, englanniksi Revenge of the Jedi, päätettiin antaa elokuvan nimeksi. Mutta miksi sitten vain 2 viikkoa ennen tuon tekijän julkaisu Jedin paluu palautettiin sen nimeksi, eikä siis tätä kyseistä julistetta nähty hyvin monissa maapallon osissa markkinoiden tuota Star Wars-trilogian päätösosaa, jota siis episodi 6 nimellä esiteltiin noiden 2 aiemman elokuvan ystäville. No, kaikessa lyhykäisyydessään George Lucas ilmoitti elokuvan tekijätiimin jäsenille, että Jedin kosto-nimi muutetaan takaisin Jedin paluu muotoon, sillä hänen mukaansa kosto ei kuulu Jedi-ritarian ajatusmaailmaan ja toimintaan. Ja jokainen Star Warsien kautta tähtien sodan maailmaa vähäkään tunteva tietää, että sellaiset hahmot kuten vaikkapa Luke Skywalker ennen kaikkea ovat Jedi-ritareita, joiden tärkein fyysinen taisteluväline on valomiekka, joita löytyy monessa värissä, mutta myös henkinen koossa pysyminen on hyvin tärkeä osa hyvän Jedi-ritarin olemista Jedi-ritarin ominaisuudessa. Kun kerran sitten melko yksinkertaisesta syystä johtuen Jedin paluu nimeksi olikin tulossa Jedin kosto vuoden 1983 toukokuun loppupuolelle mennessä, mutta ei niin tapahtunutkaan, niin mitä jos sittenkin Jedin kosto olisi pysynyt tuon Star Wars-trilogian päätösosan nimenä aina julkaimiseensa asti niin USA:ssa kuin myös monessa muussakin maassa. Ja tällöin siis tuon kyseisen julisteen sijasta tämä juliste olisi paljon tutumpi sellainen ympäri maailmaa Star Warsista myös vähemmän tietävien ihmisten keskuudessa tänä päivänä melkein 40 vuotta myöhemmin. Miten järkevä nimi tuo vaihtoehtoinen Jedin kosto olisi voinut olla realistisesti ajatellen, kun ottaa huomioon, millainen elokuva
tuolloin oikein julkaistiin vuonna 1983 sisältöönsä puolesta tarkasteltuna. Ja entä olisiko tuon Star Wars-trilogian päätösosan yleinen maine elokuvana niin heti tuolloin ensi-illan jälkeen kuin myös useita vuosia myöhemmin yhtään parempi, jos siis Jedin paluun sijaan Jedin kosto olisi tullut sen nimeksi julkaisemisen aikoihin? Vaikka siis Jedin kosto nimellä oltaisiin tuo Star Warsien kautta tähtien sodan alkuperäistrilogia päätökseen saatettu vuoden 1983 aikaan, niin silti verrattuna kahteen sen edeltäjään olisi tämän tekeleen jälkimaine yleisesti vähemmän myönteinen moniin kaltaisiinsa verrattuna, sillä tänäkin päivänä vuonna 2021 Imperiumin vastaiskun, jota yleisesti pidetään kaikkien aikojen parhaimpana Star Wars-elokuvana, jälkeen julkaistua episodi numero 6 pidetään selvästi huonoimpana osasena tuosta kolmen elokuvan sarjasta, etenkin kun näiden pienikokoisten, mutta samaan aikaan niin suloisten Ewokki-nimisten olentojen läsnäolo taistelussa galaktista imperiumia vastaan teki yhtäkkiä Star Warsista lasten elokuvamaisen tekeleen, vaikkei näitä elokuvia yleensä lasten elokuvina pidetä niiden julkaisuvuosista riippumatta. Mutta tässä samalla voin rehellisesti sanoen todeta, että Jedin kosto-nimi olisi ihan realistisesti ajatellen voinut olla siinä mielessä looginen sellainen tuolle ensimmäisen Star Warsien trilogian päätösosalle, koska 22 vuotta myöhemmin vuonna 2005 toukokuussa julkaistiin järjestyksessään 6. Star Wars-elokuva nimeltään Sithin kosto, englanniksi Revenge of the Sith, jota tosin markkinointiin tuolloin melkoisen erilaisessa mediamaailmassa episodi 3:n nimellä. Sillä aivan kuten vuonna 1983 ensimmäinen Star Wars-trilogia päätettiin aika lailla jännittävissä tunnelmissa, josta ei pahemmin koston tunnetta puuttunut, niin melkoisen samaisessa hengessä toinen vastaava trilogia päätettiin vuonna 2005 sellaisten erikoistehosteiden kautta, jollaisia ei taatusti osattu kuvitella edes kehitettävän 22 vuotta aiemmin. Niin tällöin Jedin kosto olisi voinut hyvinkin olla sopiva nimi tuolle Star Warsien kautta tähtien sodan ensi trilogialle, josta sai alkuunsa vuosien 1977-1983 välisenä aikana melkoisen laajamittainen vaikuttaja maailman populaarikulttuurin rakenteissa, etenkin tieteiselokuvien keskuudessa Star Wars kautta tähtien sota-elokuvat ja niihin liittyvät hyvin monenlaiset oheistuotteet ollaan klassikon asemaan nostettu. Mutta moni saattaa nytten ajatella, että ei nimi elokuvaa pahenna, ellei sitten elokuva nimeä. Ja niin lopulta tapahtui menestysohjaaja George Lucasin päättämänä vuoden 1983 keväällä, että Jedin koston sijaan Jedin paluu on tuon elokuvan nimi, enkä itsekään pidä tuota todellista nimiä yhtään hullumpana, vaikkei Jedin kosto sellainen lainsinkaan olisi. Näin uusimman videonimisen tekeleen loppupuolella totean, että tuon kyseisen Jedin paluu, ei siis Jedin kosto-nimisen elokuvan, moneen kertaan nähneenä voin sanoa, että katsomisen arvoinen tekele se todellakin on, monien jännittävien käänteiden ohella myös useita todella mainioita henkilöhahmoja siitä löytyy. Monille Star Wars-fanien tuntevien hahmojen, kuten Luke Skywalkerin, prinsessa Leijan, Han Solon, herrasmiesrobotin C-3PO:n, maan mainion R2-D2 roskapöntön, keisari Palpatinen Darth Vaderin sekä jo aiemmin mainitsemini Ewokki pehmonalle hahmojen ohella myös tämä Jabba the Hutt niminen hahmo, jota tosin itse kutsun Pizza Hutiksi, isokokoinen tyyppi kun kyseessä on, löytyy elokuvan hahmogalleriasta, ja jos et vielä tuota elokuvaa ja ylipäätään muitakin Star Warsia osasia ole nähnyt, niin saa todellakin katsella, jos vain mahdollisuuden sellaiseen jossain vaiheessa saat.
Nyt teen siis tavallisuudesta lyhyemmän videon kasaan työstin, mutta jossa silti löytyy mielenkiintoista asiaa etenkin Star Wars-faneille taikka niistä vähemmän tietäville ihmisille. Ja minulle myöskin oli kovin antoisaa työstä videota noihin elokuviin liittyen. Menneiden noin 5 viime vuoden aikana olen aika lailla innokkaaksi Star Wars-faniksi kasvanut nähtyäni nämä 3 uusinta Star Wars-tekelettä oikein komeasti valkokankaan kautta, ja jos joskus tulevaisuudessa uutta trilogiaa pukkaa, niin kyllä aion sellaiset läpi katsoa, näin vakaasti ajattelen. Ensi viikolla on sitten luvassa todella mukavan sisältörikasta matskua, kun Kinnaslampi kuunnelmieni osanen numero 20 tulee silloin uunista ulos. Ja silloin luvassa on pääasiassa lukiolaisnuorten maailmaan sijoittuva kuunnelma nimistä tekelettä eteläsuomalaiseen Vihdin kuntaan sijoittuen, jonka ohella Vihdin kuntaa ympäröivä Suomen maa on kovinkin toisenlainen niin yhteiskuntarakenteensa, kulttuurinsa kuin jo pelkästään valtiomuotonsa puolesta tarkasteltuna vaihtoehtoisessa aikanaan 2010-luvun loppupuolella. Eikä humoristisia, mutta ei myöskään dramaattisia käänteitä tule tuosta kuunnelmasta puuttumaan. Vihdin lukiosta valmistumista lähellä olevien nuorten elämää tarkasteltaessa niin lukiorakennuksen alueella kuin myös sen ulkopuolella ympäri Vihdin kunnan seutuja aika lailla toisenlaisessa Suomessa kuin myös yhtä lailla toisen tyyppisessä Euroopassa. Joten tuolloin kannattaa olla niin sanotusti onlineissa, jos siis haluaa tasokasta tarinointia kuulla, mutta sitä ennen on vielä tämän viikon aikana PS4-pelivideota luvassa, joka tulee amerikkalaisen jalkapallon pelaamiseen liittymään. Me Meitsillä eli Althilla ei ole tällä haavaa enää muuta sanottavaa kuin useat kiitokset viettämästäni ajasta uusimman videoni katsomisen äärellä, ja olkaa ihmeessä ensi viikolla paikalla, kun pitkästä aikaa kuunnelmaa laitan tulemaan oikein kivasti, jota ennen voi myös työstämääni pelivideota katsella, jos vain kiinnostusta löytyy. Moikka moi ja vielä kerran moi teille kaikille, ja koittakaa pysyä terveinä, niin allekirjoittanut aikoo ainakin tehdä, jotta aktiivisena tubettajana pystyisin jatkossakin toimimaan.